Oikein hyvää huomenta. Täällä Suomessa tuskaillaan, kun vienti ei vedä. Eurooppa on taantumassa. Mikä oikein lääkkeeksi? Pitäisikö lähteä ehkä vähän merta edemmäs kalaan, ehkä jopa tuonne Pakistaniin asti? Siitä otetaan selvä. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa yrittäjä Ville Eerola ja Suomen Pakistanin uusi suurlähettiläs Rauli Suikkanen. Hyvää huomenta. Ainakin uutiskuvat näyttävät usein aika karua kuvaa tuolta Pakistanista. Autopommit räjähtelevät ja Al-Qaidan terroristit lymyilevät siellä. Miten vääristynyt kuva meillä on tästä kuitenkin aika isosta maasta Pakistanista, Ville? Se vääristynyt, mutta se on vain yksi puoli asiaa, että siellä on totta kai on näitä haasteita ja levottomuuksia ja kaikkea muuta, mutta sitten siellä on samaan aikaan iso potentiaalinen markkina ja paljon ostavia ihmisiä, jos näin tähän bisnekseen liittyy. Jos ajatellaan sellaista suurta maata, jossa on 180 miljoonaa asukasta, niin miten sitten se ostovoima? Kyseessä on kuitenkin meidän mittapuun mukaan köyhä maa. No niin, lukukaan ei ollut 58 miljoonaa työssä olevaa ihmistä. Että se on vähän yli 10 kertaa Suomi. Että on paljon. Jos puhutaan Pakistanissa, tuntuu, että se on aika sekava kokonaisuus, erilaisia asioita. Siellä on poliittiset puolueet, on iso armeija, ydinasevaltio, sitten on toiseksi suurin muslimiväestö maailmassa. Niin miten tämä, ja sitten nämä naapurimaat, niin kuin kartasta nähdään, siellä on Intiaa ja Irania ja Kiinaa, aika mielenkiintoisessa ihan fyysisessä paikassa Pakistan sijaitsee. Miten niin kuin Pakistan asemoituu suhteessa muuhun maailmaan tänä päivänä? Niin, Pakistanhan on tällä hetkellä demokratia. Pakistanissa on ollut nyt demokraattisesti valittu hallitus 4 vuotta. Parlamenttivaalit on tulossa ensi keväänä ja ennakoidaan, että tämä demokraattinen kehitys tulee jatkumaan. Pakistanissa on erittäin laaja puoluekenttä. Siellä on 30 aktiivisesti toimivaa puoluetta. Ja Pakistanissa on suhteellisen hyvin toimiva hallintojärjestelmä, suhteellisen hyvä infrastruktuuri, hyvä telekommunikaatioverkosto. Tietyissä osassa maata asiat eivät ole niin hyvin kuin jossakin muissa osissa maita. Täytyy aina muistaa se, että Pakistan on valtavan suuri maa. Esimerkiksi Karachin asukasluku on 17 miljoonaa. Siellä on muitakin miljoonaa kaupunkeja. Sitten tietysti kun katsoo karttaa ja Pakistanin geopoliittista asemaa, niin se on aivan keskeinen Etelä-Aasiassa, siis Intian naapuri, Afganistan pohjoisessa, Kiina, Iran. Ja totta kai on aivan selvää, että esimerkiksi Afganistanin vakautta ei voida saavuttaa ilman Pakistanin myötävaikutusta. Mutta se, mikä on myönteistä nyt minun mielestäni, on erityisesti se, että Pakistanin ja Intian suhteet ovat kehittyneet hyvin myönteisesti nyt viime vuoden ja tämän vuoden aikana. Kaupallista yhteistyötä on lisätty, ihmisten kanssakäymistä on lisätty, viisumisaantimahdollisuuksia on edistetty. Ja tällä tietysti niin tulee olemaan hyvinkin paljon vaikutuksia alueelliseen ja jopa globaaliin turvallisuuteen, koska Pakistan ja Intia molemmat ovat ydinasevaltioita. Pakistanilla on arviolta yli 100 ydinkärkeä ja molemmat maat ovat pitkään varustautuneet toisiaan vastaan. Eli tässä on todellista potentiaalia, jos liennytystä tapahtuu, niin se vaikuttaa positiivisesti molempien maiden talouskasvuun ja myöskin sitten niin kuin alueen turvallisuuteen. Asevarusteluhan on vienyt hirveän suuren osan siitä rahasta, mikä olisi voitu käyttää vaikka koulutukseen. Näin juuri on, että Pakistanin puolustusbudjetti on erittäin suuri ja tietenkin näitä puolustusmenoja lisää tämä heidän sisäinen terrorismin vastainen sotansa. He ovat panostaneet melko paljon siihen, he ovat kärsineet valtavasti kaatuneina, haavoittuneina. Heillä on oma terrorismin vastainen sotansa, joka tietysti jatkuu edelleen, ja he joutuvat sitten tasapainoilemaan sen suhteen, että kuinka suuria sotilasoperaatioita halutaan suorittaa näillä vaikeilla alueilla. Jos mä saan lisätä tuohon, Pakistanin Suomen suurlähettiläs Nadim Riaz sanoi eilen tuossa seminaarissa, korosti aika hyvin sitä, että tämä uskonnollinen kiihkopuoli, joka on Suomessa ja kansainvälisesti usein esillä, niin sehän on, niillähän on parlamentissa ihan vain muutamia paikkoja. Muistaakseni onko 8 paikkaa viime vaaleissa ja niin poispäin. Se on jopa Pakistanin sisällä se on ihan niin kuin pieni asia, vaikka sitten taas kansainvälisessä mediassa näkyy niin kuin siinä ikään kuin oikeana Pakistan. Ehkä vielä yksi tämmöinen juttu, joka liittyy imagoon ja parlamenttiin, on se, että Pakistanin parlamentissahan on naisia melko paljon, että siellä on niin kuin
noin 7-18% naiskansanedustajia tällä hetkellä, joka on enemmän kuin joissakin Euroopan unionin jäsenmaissa. Se muuttaa sitä mielikuvaa, mikä meillä on tuosta maasta. Mutta jos ajattelee tosiaan Intian ja Pakistanin pitkään, alusta pitäen vaikeita suhteita, niin jos ajatellaan, että maiden välillä ei ole edes lentoyhteyttä tällä hetkellä, niin kuinka syvästä railosta näitä suhteita nyt rakennetaan? No totta kai on niin, että nämä jännitteet Intian ja Pakistanin suhteessa juontaa Pakistanin ja Intian itsenäistymisen 40-luvun loppuun, jolloin Kashmirin ongelma jäi selvittämättä ja se ongelma on edelleenkin selvittämättä. Nyt puhutaan niin sanotusta jäätyneestä konfliktista ja se ei aiheuta tällä hetkellä mitään akuutteja toimenpiteitä, mutta totta kai se on kaiken taustalla. Mutta nyt sitten huolimatta tästä Kashmirin tilanteesta, niin Intia ja Pakistan pyrkivät lähentämään suhteitaan ja on suoritettu korkean tason ministerivierailuita useita tämän vuoden aikana ja allekirjoitettu uusia sopimuksia. Tässä mennään nyt myönteisesti eteenpäin kyllä ja myöskin nyt valmistellaan lentoyhteyksien avaamista New Delhistä Islamabadiin, joka tietysti helpottaa huomattavasti niin kuin yhteistyötä ja se helpottaa myöskin suomalaisten yritysten toimintaa, koska suuri osa suomalaisista yrityksistä on jo etabloitunut Intiaan ja sieltä on sitten helppo tietysti jatkaa liiketoimintaa myöskin Pakistaniin. Sen verran, että tiedän, että pakistanilaisia nuoria yrittäjiä oli juuri kansainvälisessä isossa yrittäjätapahtumassa Intiassa edellisviikolla, että kyllä se sieltä pikkuhiljaa seuraava sukupolvi ajattelee aina vähän eri tavalla, että ehkä ymmärtää, että konflikti on politiikkaa. Sä oot uskaltautunut, Ville, lähteä tekemään bisneksiä Pakistaniin, niin minkälaisia mahdollisuuksia suomalaisilla yrityksillä on tällä kuitenkin tässä kasvavassa taloudessa? Siis siellähän on käsittämättömät mahdollisuudet, on sitten kaivosteollisuutta tai energiateollisuutta tai ruokaa, elintarviketeollisuutta, mitä tahansa, että kun euroalueella kasvua ei juurikaan ole, niin jostainhan yritysten pitää sitä hakea. Ja mä sanoisin näin, että Pakistan ja moni muukin iso kasvava valtio, niin sinnehän suomalaisten yritysten pitää mennä tekemään kauppaa ja kasvaa. Ja sitten me vaan toivotaan, että jotenkin ne rahat tulevat myös kotiutuu sitten suomalaisten yritysten kautta Suomeen. Eihän meillä mitään muuta vaihtoehtoja. Tämä meidän oma kotisuomi nyt niin hirvittävästi tästä mihinkään kasvaa, eikä oikein tuo Eurooppa-aluekaan. Kiina on kasvanut hurjasti heidän keskiluokkansa. Millaista niin kuin keskiluokkaa, kasvupotentiaalia vielä Pakistanissa on? Pakistanilainen keskiluokkahan kasvaa todella paljon ja voimakkaasti. Kyllä. Varmaan tällä hetkellä kymmeniä miljoonia tämmöinen hyvin toimeentuleva keskiluokka. Ja Pakistanissa on paljon koulutettua työvoimaa, siellä on paljon hyviä yliopistoja. Pakistanilaiset on aika kansainvälisiä. Pitää vielä lopuksi, että Karachin pörssi on ollut vuosikausia maailman ylivoimaisesti tuottavin pörssi sijoittajille. Kuulimme juuri eilen. Tästä tuli monta hyvää vinkkiä suomalaisille ja siitä näkökulmasta, että isot yritykset ovat jo uskaltautuneet sinne, mutta missä vaiheessa sitten pienet rientävät perässä. Pienet perässä. Kiitos. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kohta mennään jäälle.